Hyvää huomenta Lahti ja koko Päijät-Häme. Tervetuloa jälleen tänäkin aamuna Radiovoiman taajuudelle. Tästä päivästä on tulossa erittäin kaunis. Säännöstä kuuluvuusalueellemme lupaa aurinkoa ja poutaa. Päivällä mittari kipuaa yli 30 asteeseen. Lomaa viettäville hauskaa vapaapäivää. Ja sinulle, joka olet tänään töissä, toivotamme oikein mukavaa työpäivää. Tämä on Radiovoima keskeltä Lahtea. Maanantai-lehteen olisi sitten menossa rikosuhripäivystys 3. sivulle päällimmäiseksi vaikka ilman kuvaa ja sitten siitä järvipelastajista huomenna niin siihen kuvan kanssa semmoinen 2. Joo, mä saan sen posta. Joo. Timo, eväskori jäi. Ja sitten tiedotus karanneesta koirasta. Woody on rodultaan Schapendoessen. Säkäkorkeus on vähän alle puoli metriä, ei kovin kookas koira siis. Woody on väriltään valkoinen, sen selkä ja kyljet ovat keskeltä mustat. Jos joku teistä kuuntelijoista löytää Woodyn tai näkee sen, niin voitte ottaa yhteyttä tänne Radiovoiman toimitukseen. Tämä ehostettu Myllysaari nyt näyttää lahtelaisveneilijän silmin? Hienoa, että 100-vuotias paviljonki on saatu entisöityä näin hienoon kuntoon. Siellä on monet häät tanssittu ja syntymäpäivät vietetty ja rapujuhlia pidetty. Halo? Woody on löytynyt. Moi moi. Äidiltä terveisiä. Kiitos. Katsopas tätä. Lahden purjehdusseura on tehnyt kunnostustöitä Myllysaaressa juhlavuoden kunniaksi. Tarkoituksena oli saada vanhat rakennukset säilymään jälkipolville ja tehdä Myllysaaresta entistä viihtyisämpi sekä ulkoilijoille että vierasvenesataman veneilijöille. Siellä on tanssittu monia häitä, vietetty syntymäpäiviä ja syöty rapuja. Katsoppa mitä mulla on. Mikäs tää on? Löysin koiran. Siinä on viesti omistajalta sitten.